Mikähän mato se tuossa kiilittää tuolla? Ei perkätti. Enpä sie pois siitä. Mieluun, että tuommoinen mato kiiltää tuossa. Silmät vihreänä. Tuommoinen mato tuossa rappusella. Mene siihen pihalle. Sisällettä. Ui vittiä. Ai nyt tuota. Tänne tullut itähtä nyt se ukkone. Ai niin, terve vuo. Terve vuo. Nyt tullut itähtä se ukkone. Ai vittiä, pitää lähteä sammuttamaan. Kone pois tuolta. Telekkari. Tuossa lattaus menossa. Pitää keskittää se lattaus. Mutta itähän tullaan semmonen. Siinäkö sii oot? Siinäkö sii et sisälle mene siihen siitä? Minni on tuossa. Mene sisälle, mene. Pitää se mutta meneekin telekkari pois. Ja virreä kotto. Ja kohta motemi sammuttamaan joutuu. Tuolta tullut rintama tullut. Venäjältä päin on tulossa. Itästä. Mitä se vahinkoa tekee? Aika pimmeitä on jo. Pimmeitä on. Niin se pyörii siinä vaan. Ei lähde sitä mattoa, kun siinä mato on. Siinä on vetävät silmät. Mitä? Vau! On mato tuossa, niin... Miten silmät on kirkkaat? Ei nyt mitään kuulu tästä. Etelä on vielä. Kato tätä tilannetta.
Joo, no niin, tämmöstä. Ei mitään. Pitää, jotta pitää sanoa. Tässä vetää nurmikkoa reikkomaan. Ai niin, pitää tervehtiä ensin. Terve, terve. Nurmikko pitää leikkomaan, kun jos tulee sade tuolta itäistä päin, tulee sade tästä. Viime yönä saikutteli jo tuossa. Kahan terveisin nukkumaan. Ei se kuitenkaan niin kovana. Ei ollut sitten niinkään lujana. Lujana ei tullut se. Soittasin tuolta aiemmalta pidempiä. Pidempiä. Paita on märkä vielä, kun se rimmerö äsken tuossa. Tässä ruohonleikkura ajonta pidempi heniä pois. Palataan tähän vielä. Siniset on ainakin nuo taivas on sininen. Sähköä ilmassa on nyt. Palataan tuohon, me rupeen nyt ajelemaan tätä. Nurmikkota rupeen ajelemaan. Siellä puita poikki. Mennäänkö ne virtoa korjomma? Ai kehveli. Yllätti. Yllätti ajun myrsky. Mä tuun oven kiinni laittamassa käyn.
mikä tähän kastelloon kohtaan. Niin terve. Terve. Tänään pitää paalit tuota. Ajavat poista reunan laittavat tuonne. Joo. No niin, ei muuta. Tämmönen. Nyt tullaan kastu. Kastu. Katsotaan vähän, minkäinen tämä on. Tämä raju keli. Katsotaan vähän. Nyt on kello 4:30. Nyt on torstai. Torstapäivää mennään tässä. Joo. Aika hyvin. Tuolla näkyy tuota... vanho taivasta. Oi. Noppa, se tullo.
Suomen kesä. Siihen meni Suomen kesä. Ei oo helle, ei. Ei oo hellettä, ei. Torstai-illan saldo. 6 milliä ja siihen mentiin 20 milliä. 20 milliä lunta. Vettä. Vettä. Vittu saa nyt tälle lintu läks henki. Perkelekkä. Mikä helveti teeri lenti saatana tuo. Perkatti, onhan se lentänyt siihen. Saamari lenti tuo. Ei tää on lommoa tehdä. Tuosta on lentänyt. Pöryt on lähtenyt siitä. Mitä helekkaris nyt? En mennyt kahtomaan. En mennyt kahtomaan, jatka lommoa. Teeri välillä mikä punanokkane oli. Sunnuntaina. Lähdetään ajelemaan. Sam. Sammu perkele. Nää virta pentus on. Pitkä palo, nyt on pitkä lyhyen. No niin. Jää sinne läs parkkuun.